Aloittei mukanaan pääsee ei satamaan meren vangeiks kaikki jää. Kävi sen kehumaan, mutta on pakko vaan nyt sen. Mä oon skavaleja! Nyt muuten tämmössä sai puhunut yli eka. Käskystä kapteeni. Hän on hirvein ilkein, karvaisin ja niikein, lorjin korjin. No tossa pekänne josta. Aloittei mukanaan pääsee satamaan meren vangeiksi kaikki jää. Kävi sen kehumaan, mutta on pakko vaan nyt selventää. Kisyttää kaputää aina merten raivon, kun otaa saat rakkaan vaimon. Sen syyn sinä saa nyt selittää. Käskystä kapteeni. Hän on hirvein ilkein, karvaisin ja niikein, lorjin korjin. Lorjin aarteet kahmiin. Matko jahmiin. Kiistämätön. Aina vaan seilataan maailmaa, matkataan ajo jää tai hyksyttää. Meihin jo liittykää. Pare on. Usko pois. Hirenkin jää. Alla vain toiset taituu. Meren aattoon syyseen vaikuu. Edelleen. Hat, säästää. Meidät toiset päästä. Lisät nakkaa. Odotako pakkaa. Uhrit nylkeen. Täkysyttävän kylkeen. Kiistämätön, rintymätön, harjumaton. Siis mä? Osa! Siis mä? Osa! Ai mä? Joo! No tietenkin! No mä!